Moi! Mä oon Mikko Kuitunen. Mä perustin Vincityn vuonna 2007 työpaikaksi, johon ei vituta mennä töihin. Edes maanantaina. Tässä ollaan onnistuttu varmaan aika hyvin, kun kerran meidät valittiin Euroopan parhaaksi työpaikaksi. Alussa meitä oli 2, nyt jo monta sataa. Me toimitaan Hervannan lisäksi Helsingissä, Savonlinnassa ja Piilaaksossa. Saimme lentävän lähdön, mutta puoli vuotta perustamisen jälkeen ainoa asiakkaamme antoi tulosvaroituksen, lopetti hommat ja pian oltiinkin konkurssin partaalla. Kovalla työllä siitäkin selvittiin. Aina välillä joku pahoittaa mielensä meidän toiminnasta. Ollaan esimerkiksi haluttu palkata lisää naisia ja pidetty positiiviset YT-neuvottelut. No, jos kukaan ei suutu, mikään ei muutu. Vincityn bisnestä on palvelumuotoilu, ohjelmointi ja muut ATK-palvelut. Ja me ollaan saatu toteuttaa todella mielenkiintoisia projekteja. Kerron muutaman esimerkin. Lähes kaikista maailman sairaaloista löytyy lääketieteellisiä härveleitä, joita ollaan oltu toteuttamassa. Sitä paljon puhuttua IoT:tä tehdään muun muassa Metson kivenmurskaimille ja muille liikkuville työkoneille. Oral-hammaslääkäreiden sähköä ollaan oltu vahvasti mukana. Superoperaattor autopesuloiden kaikki teknologia on meidän kehittämää. Sitä on käytössä Suomen lisäksi muissa Euroopan maissa, Australiassa ja Jenkeissä. Myös Hesen mobiilisovellus on meidän tekemä. Sillä pystyy kätevästi ohittamaan jonon. Vincit muuten on latinaa ja tarkoittaa voittamista ja valloittamista. Ja sitähän me ollaan tehty. Kasvamista tärkeämpää on kuitenkin se, että meillä on aina huomenna tyytyväisemmät asiakkaat ja tyytyväisemmät työntekijät kuin tänään.